Jotkut on saattavasti hyppää sillä. Inu lähtee siirtymään teidän tämän suuntaan. Nyt tulee aikamoinen laivue sieltä. Tirano. Pyro. Joo, sieltä tulee ihan vitusta. Se on nyt, ja nyt tulee laivue. Siellä on. Targetteja riittää. Aata Weymouthin, se on tuo perällä, se tulee Eclipsellä. Eiku Harbingerilla. Lukitsen Elmleaf Sentineli torpedo. Lukittu, lähtee. Helmleafiin torpedo. Mä oon tulos takas Super Hornetilla. Sitten taas Borovleri seuraavan kerran. Mä tuun Arrowlla kiusaamaan jengiä. Ehkä ne Telipsei rakasti vettuu tällä. No ne sai vettä. Pieni laki. Joo. Tuhosko ne hammerin vai? Ei vielä. Ice Fox Sabreen lähti torpeero. Tuhalla Ice Fox tuhottu. Joo, mutta on tuhottu. Jemioni meni tuosta. Weymouth Harbingerin viimeinen torpeero lukitsee. Se on niin ylhäällä, että tässä ei ollenkaan. Viimeinen torpedo. Elmleaf. Vamioni tuhottu. Menen me torpedot loppu, Inu menee jalkataistelun. Kuitti. Inu arvettiin ampumaan. Inu vetää backspacea. Ejäkti. Mä tuun siihen Elmleafin perään. Pari ohjuspyroa. Ejekti onnistu. Hän osa jalkasi. Yhtään ohjusta lähtee. Okei, mä kuolin. Mä ammun sitä pyroa. Tarvitaan tehdä gladiukset, se on aika hyvä tossa. Vittu, mä pyro lähti karkuun. Nössöt, Semioni. Joku niitte arveista ampui meikäläisen aika tohjoksi tossa äsken. Ammoin ohjus tosta arvoista. Semioni tulee nyt takas 11 kilometriä, 10. Milläs tulee? Harbingeri oli. Ei tullu millään torpedolla, että... Tai onks sekin nyt se torpedolla enemmän? Harbingerissä on vitosen ohjuksi. Saat olla sellainenkin, mikä mut tiputti. Vitonen tuhoaa pienen laitteen ykkösestä. Niin ja mediumin näköjään kans. Mediumit joo, aika tahokas myös. Pyro lähestyy. 7. Siellä tulee suoraan edestä. 6. Yksi ruotsalainen tapettu pihalta, toinen otti pääosuun, mutta ei tipahtunut. Okei, siellä on 4. Me ajaa karkuun, vittu. Joo, niin ajaa.
Tämmöstä yksin päästä. Saas kohtaa Tramman Myersia meihin. Toinen ruotsalainen pihalta Inu tapettu. Inu on siellä. No, Inu on Tramman Myersilla. Ampumassa ulkona kämpiviä ruotsalaisia. No, mä tuon ampuun niitä kans. Kulkevat keltaisissa puvuissa tällä hetkellä aika tehokkaasti. Mä tuon vähän roskaampaa tulittaa siihen yläpuolelle. Ovat niissä pakkaspuvuissa ovat sitten. Ovat pakkaspuvuissa tällä pihalla istumassa. Mä kiertelen ja kaartelen, tapaan niitä tatsi, mutta sitä mukaan miten pystyn. Ja tuo on Mole. Mole on syötti. Inu, oot sä tällä hetkellä missä siinä rakennuksella? Mä en oo rakennuksella, mä oon täällä kivillä täällä kauempana. Ne istuu tarkkuuskiveren kanssa, otin taas yhden pois. Missä ne istuu? Kuka täällä Hornetilla liikenteessä? Minä. Mä tapoin pihalta jo 3 kappaletta istujia, ne saat... En oo nähnyt enempää. Alan pikkuhiljaa jäätymään, joten joudun puskemaan tonne sisälle kohta. Sisälle. Chibi on suoraan edessä. Tulee kovaa, kuten. Sä... Hornet lentää suoraan mun yli. Tulee juuppi. 9 kilsaa. Niinpä tietenkin. Niinpä tietenkin. Siinä pitää olla juttu, että se pitää kieltää. Niitä oli yksi sallittiin. Niin voi nyt olla siellä, kato se spawni pointti. Kyllä varmaan onkin se siellä. Inu puskee ilmalukosta sisälle. Se muuten tulee meitä päin suoraan, se yrittää rämmätä. Se yrittää rämmätä, se jumppi. On se aika tehokas laite muuten siihen. Oh. Mä näen sitä tällä hetkellä, missä se on. Tuolla. Perässä. Tuossa se roikkuu. Se voi olla, että se kohta räjähtää kuulee tappaa kaikki. Ilmalukko ja ensimmäinen huone tyhjä. Hyvä. Puskitko pitemmälle? Tyhjänä, jos pystyt kokonaan. Jolo. Älkää ampuko jumppi, kun sitä on turhaa ampukseen. Se lataa paljon nopeammin kuin teillä missään vehkeessä. Tulivoima ihan turhaa tuhlata siihen. En pysty, huoli.